Täällä Rukalla ollaan. Komian näköistä on valoja ja kaikkea vähän on usvainen ilma. Kuuraa ilmassa, mutta ei vaan haittaa. Nätin näköistä on joka puolella. Täällä on vähän värivaloja. Kaiken näköistä valoshowta laitettu tuohon. Maahankin heijastettu ynnä muuta. Nätin näköistä. Äitimaan kanssa kahdessa osassa nyt, että me vedetään aina puoli tuntia tämmöstä niinku freestyle mayhemia tässä ja sitten on vähän tauko, Okku tulee ottaa homma haltuun siinä. Komien näköistä täällä rinteiden juurella. Todella komia. Pakkasta reilu parikymmentä, mutta ei käy viima, niin ihan mukava keli. Ja nätit on maisemat. Muksut on tuolla rinteessä. Vielä Iltamäessä. Tuolla menee kondolihissiä ylöspäin.